Tämän aloittelemaan nyt. Eli tervetuloa. Täällä on Jukka Häkkisen, psykologi Jukka Häkkisen alustus nyt teknologian roolista salaliittoteorioiden ja pseudotieteen leviämisestä yhteiskunnassa. Häntä haastaa täällä ihminen, Eetu Sipilä, ilmeisesti jossain määrin nuorikin sellainen. Ja tänään formaattina on siis se, että meillä on noin 25 minuuttia esityksellä, toiset 25 tämän alustajan ja haastajan väliselle vuoropuhelulle ja sitten kolmas 25 yleisökeskustelulle, mutta siitä sitten enemmän sitten, kun se tulee relevantiksi, mutta sitä pidemmittä puheitta. Olkaa hyvä. Joo. Kiitos. Ottaako tämä mikki muuten? Tuonne striimiin. Hyvä olla silleen. No niin, joo, ajattelin, että miten mä tässä seiskellä. Mutta joo, hei, kiitoksia kutsusta ja Presiksen nimi on tänään tosiaan Kuinka uudet teknologiat edistävät salaliittoteorioiden ja pseudotieteen leviämistä. Ja niin kuin mun taustani on psykologiassa, niin tämä on myöskin semmoinen aika pitkälti psykologinen näkemys, millä tavalla teknologiat ja ihmisen tapa ajatella ja reagoida, niin millä tavalla ne vuorovaikuttaa ja sit jollain tavalla edistää sitten ehkä erityisesti salaliittoteorioiden, mutta myöskin pseudotieteen leviämistä keskuuteemme. Ja lähdetään liikkeelle tämmöistä ihan niin kuin käytännön esimerkistä. Mä kaivoin tämmöisen artikkelin, jossa oli tutkittu tämmöisten 5G-koronavirusteorioiden leviämistä. Ja tässä oli käyty läpi aivan valtavan kokoinen aineisto tämmöisiä twiittejä. Eli Twitter-aineistoa tässä on kaiveltu. Tässä vähän niin kuin näkee, että millä tavalla tämmöinen teoria voi lähteä liikkeelle, minkälainen se on. Eli tässä ensimmäinen twiitti aiheesta oli 21.1.2020. Ja sanotaan tammikuussa niin noiden mukaan niin noin 150 twiittiä, aika silleen niin kuin hiljasta vielä, jos ajattelee Twitterin tai nykyisen Xn volyymeja, niin aika pientä vielä. Ensimmäiset YouTube-videot ilmestyy ja siinä on 38 aktiivista Twitter-tiliä, jotka levittää aineistoa tässä vaiheessa. Se mitä tuolta löytyy, niin on erilaisia narratiiveja. Eli tavallaan tämä alkaa nopeasti jakautumaan niin kuin erilaisiin tarinoihin. Ja yksi tarina on se, että 5G-antennit heikentää immuunipuolustusta ja tällä tavalla sit, niin kuin se koronavirus iskee paremmin läpi. Toinen narratiivi on se, että COVID-epidemia on keksitty, jotta ei huomattaisi, että todellisuudessa 5G tappaa ihmisiä. Kolmas narratiivi on, että COVID-rokotteen avulla asennetaan implantti ja tämän jälkeen käyttäytymistä voidaan kontrolloida 5G:llä. Ja sitten nelonen on vähän tämmöinen yleisempi, tämmöinen niin kuin, ei niin tarkka, eli tässä sanoo, että 5G ja COVID-rokote on kehitetty estämään ihmisen nousu korkeammalle tietoisuuden tasolle, mitä se sitten tarkoittaakaan. Ja näitä narratiiveja tässä alkaa kehittymään. Ja nämä tarkasteli tosiaan sitä aineistosta, niin kuin kaiveli sieltä avainsanahaulu niitä ja rupesi katsomaan, että millä tavalla se lähtee leviämään täältä alusta liikkeelle. Täällä on se twiitti numero 1, jos lähdetään liikkeelle. Niin tosi nopeasti nousi. Tässä on eri värit kuvaa eri maita, eli tässä on USA ja UK, jotka täällä nousee ehkä kaikkein jyrkimmin, mutta sitten on aika paljon kaikkia muitakin maita, joissa kaikissa tapahtuu nousu, ei ehkä niin korkealle, mutta kuitenkin. Mutta se mikä on minusta mielenkiintoista, että vaikka tämä nousu on tosi nopeata, niin loppujen lopuksi tämä niinku tämmöisten niinku salaliittotwiittien määrä niin on mun mielestä ehkä yllättävänkin pieni. Eli huipussaan tuolla niin noin 10 000 twiitin tahtia. Eli ei välttämättä nyt Twitterin volyymit huomioon ottaen niin paljon. Jos tarkastellaan sitä, että kuinka paljon ylipäätään tuli tämmöisiä niin kuin koronaviruksia ja 5G:hen liittyviä twiittejä. Eli tässä on eri väreillä on erilaisia twiittejä. Eli tuolla on COVID-tweets and retweets, tuolla on COVID-tweets, 5G-tweets and retweets ja sitten 5G-tweets. Nämä on vähän nyt laitettu niiden avainsanojen mukaan, miten tätä tietoa on haettu. Mutta tässä saa semmoista volyymiä, niin jos katsoo vaikka näitä niin kuin COVID-tweets and retweets, jotka ei ole näitä salaliittojuttuja, ei 5G-juttuja, vaan ylipäätään covideja, niin puhutaan tuommoista niin kuin yli 20 miljoonasta twiitistä.
Eli tässä semmoisessa valtavassa volyymissa, niin vaikka se nousu on tosi nopeata, niin se on loppujen lopuksi niin kuin yllättävän pieni se kokonaismäärä. Ja tämä on minusta mielenkiintoinen kysymys, että kuinka paljon näitä twiittejä tuolla tai tämmöisiä sosiaalisessa mediassa näitä salaliittoviestejä loppujen lopuksi menee. Niin se on semmoinen, mitä voi pohtia. Mutta siitä voi miettiä, että okei, mikä tämän sitten niinku edistää, minkä takia niinku käy sillä tavalla, että tämän tyyppiset asiat alkaa leviämään nopeasti. Että mikä siinä on. Ja musta yksi semmoinen, mihin tämä kiteytyy tosi paljon, on tämmöinen termi kuin engagement rate. Tässä on, ihan nappasin tuolta netistä tälleen erään viestintätoimiston sivulta, eli vuorovaikutusprosentti. Usein käytetään vain, puhutaan engagementista. Eli tässä kerrotaan hyvin, että kuinka postaus motivoi yleisöä reagoimaan siihen, niin ollaan vuorovaikutuksen postauksen kanssa. Ja tässä on vuorovaikutusprosentti lasketaan kaavalla postauksen reagoinnin määrä per postauksen nähneiden määrä kertaa 100. Ja tähän lopussa tulee olennainen juttu. Mitä isompi engagement trend, sitä parempi. Se on yksi olennainen juttu tässä, että engagement ratea pitää saada hinnalla millä hyvänsä paremmaksi. Tämä on niin kuin tosi tärkeä asia. Ja nyt voi niin miettiä sitä sitten, että millä tavalla tämän engagement ratein saa korkealle, eli miten ihmiset saa reagoimaan tämmöisiin viesteihin tosi paljon, että miten ne viestit lähtee leviämään, mikä siinä on se psykologia taustalla. Se on aika selkeää. Kannattaa kirjoittaa kiistanalaisesta aiheesta, joka herättää voimakkaita tunteita. Tunteet on se avainsana tässä, koska tunteiden avulla niin asiat menee meille läpi. Eli jos ajatellaan tämmöistä, että argumentoidaan asioita ja perustellaan asioita ja kerrotaan, että asiat on näin, niin mehän ollaan usein aika skeptisiä. Että me rupeaa selittämään jotain juttua, niin sitten me ruvetaan, että onko se nyt ihan oikeasti noin. Mutta jos meidät saadaan tunnetilaan, niin silloin se meidän kriittinen ajattelu menee pitkälti pois päältä. Eli jos on suuttunut, pöyristynyt, ärsyyntynyt, niin mikä tahansa tämmöinen tunnetila niin heikentää meidän ajattelukykyä niin paljon, että eri viestit menee tosi paljon paremmin läpi. Ja se pitäisi tässä saada aikaa, että tämä homma lähtee leviämään. Sitten kun se saadaan aikaa, niin sitten tulee tämmöinen sosiaalisessa mediassa leviävä tunneaalto. Näistä tunneaaloista puhutaan. Ja se tunneaalto alkaa leviämään sitten eksponentiaalista vauhtia, koska yhä useammat ihmiset pöyristyy tästä asiasta ja suuttuu. Eivätkä ajattele kriittisesti, vaan levittävät tietoa. Ja nyt on mielenkiintoista on se, että mitä me ei olla varmaan vielä ihan tosissaan nähty, tai en tiedä missä määrin ollaan nähty, mutta botit ja erityisesti tekoälyn luodut sellaiset uskottavat botit, nehän voi tehostaa tätä tosi paljon, koska ne voi tuottaa nyt näitä voimakkaita tunteita aiheuttavista sosiaalisen median viesteistä niin erilaisia variaatioita. Ja voi tuottaa niitä aivan valtavia määriä. Et se ei ole semmoista niinku tylsää bottijuttua, että toistetaan samantyyppistä viestiä, vaan tehdään niistä ovelia variaatioita, ehkä paikallisia variaatioita ja erilaisia versioita, joilla voidaan täyttää erilaisten yleisöjen ikään kuin, voisi sanoa, niin kuin tilat siellä sosiaalisessa mediassa semmoisille viesteille, jotka niitä erityisesti ärsyttää. Ja nyt olennainen juttuhan tässä on se, että nyt kun me puhutaan näistä tunneaaloista, siitä, että miten tunne menee meidän kriittisen ajattelun läpi, niin nyt tämän totuudelle ei ole mitään tekemistä tämän asian kanssa. Sillä ei ole mitään väliä. Että tavallaan olennaista nyt tänne, että saadaan engagement ratea korkealle, niin pelkästään tunteita ja sellaista, että haluaa jakaa tämän tiedon. Ja silloinhan tämän viestin täytyy olla semmoinen yksinkertainen, helposti ymmärrettävä, koska siis totuus on tylsää ja monimutkaista. Jos joku asia pitää ajatella silleen kunnon läpi, niin kuin tiedätte, se on raskasta. Siihen pitää silleen jotenkin asettua miettimään sitä. Eihän sitä huvittaisi tehdä. Me ollaan kaikki, tai suurin osa ihmistä on laiskoja ajattelijoita, että ei viittis ajatella. Se on paljon mukavampi reagoida tunneperäisesti. Eli tavallaan tässä on tämä myöskin erottelu nopean ja hitaan ajattelun välillä. Me ei mielellään olta siellä hitaan ajattelun puolella. Eli tämä on tavallaan musta semmoinen ydinasia, mikä tässä on. Ja mulla on nyt esimerkki tämmöisestä tunneaallosta, joka lähti mielenkiintoisesti leviämään koronavirusepidemian aikana. Tämä on semmoinen screenshotti Mia Jokinivan, joka on tämmöinen opettaa joogaa. Ja se on hänen kotisivultaan. Hän kirjoitti tänne tämmöisen tekstin, että koska hän oli huolissaan siitä, että koronavirusepidemian aikana niin tällaiset QAnon-tyyppiset viestit rupesivat leviämään suomalaishyvinvointipiireissä. Mikä oli aika yllättävää, koska voisi ajatella sillä tavalla, että amerikkalaisesta poliittisesta kulttuurista tuleva QAnon, niin sillä ei hirveän paljon tekemistä Suomen kanssa, ja varsinkaan semmoisen
suomalaisten hyvinvointipiirien kanssa. Mutta siitä huolimatta ne lähtee viemään. Jokinivahan laittoi tästä niin esimerkkeistä tämmöistä viesteistä, mitä siellä on. Eli täällä on ihan niin tämmöistä perustavaraa. Bill Gates, Big Pharma, Rothschild, juutalaiset. Eli tavallaan tämmöistä hyvin sanotaan niin kuin perustason salaliittoviestiä. Ja nyt mielenkiintoinen kysymys on, että miten se lähti leviämään. Koska tämä on hyvin erityinen ryhmä, mistä lähti leviämään. Ja tämä on esimerkki nyt siitä, miten tunteen avulla päästään tästä läpi. Eli mulla on esimerkkejä näistä viesteistä, mitä tuolla on ollut. Eli ensinnäkin tosi tärkeää tässä oli, että se viestien muoto oli oikea. Puhutaan tämmöistä niin sanotusta pastelliväri-QAnonista. Eli tavallaan nyt ne salaliittoviestit, niitä ei viestitä silleen niin kuin sanotaan niin kuin stereotyyppisen höhlinä semmoisina salaliittoviesteinä. Me helposti ajatellaan semmoista stereotyyppistä salaliittoteoreetikkoa, että se on semmoinen niin kuin hörhöfoliohattu, joka tekee semmoisia niin huonoja grafiikkoja tuonne nettiin, ja siitä tulee niin kuin surkea näköinen. Mutta tämä on tämmöistä niin kuin, vähän tämmöistä instagrammable tavaraa. Että tässä on tavallaan tämä viesti on tälleen niin kuin nätisti asetettu. Ja tässä nyt kerrotaan, että älkää käyttäkö maskeja ja tämmöistä niin kuin, COVID-toimien vastaista viestintää. Eli tämä on yksi juttu, että viestin muoto täytyy olla oikea. No se toinen asia oli se, että lähdetään viestimään semmoisella asialla, joka on oikeasti tärkeä, joka on totta. Eli tässä tapauksessa lähdetään viestimään siitä, että maailmassa on vakava ongelma ihmiskauppa ja naisten ja lasten seksuaalinen hyväksikäyttö, mikä on aito ja todellinen ongelma ja mikä varmaan niin kuin kaikissa herättää semmoista suuttumusta ja sille, että tälle asialle pitäisi tehdä jotain. Eli lähdetään tämmöisellä tärkeällä, oikealla asialla, joka herättää tunteita. Sen jälkeen ruvetaan vihjailemaan, että on olemassa tahoja, jotka haluavat estää, että tästä puhutaan. Eli toisin sanoen, on olemassa jotain sellaisia tyyppejä, jotka väittää, että niin kuin ihmiskauppa ja lapsikauppa, että se on pelkkä salaliittoteoria. Että jotkut tahot väittävät tällä tavalla. Ei ehkä spesifioida, että mikä taho, mutta nyt on joku taho, joka yrittää tätä peitellä. Ja nyt tietysti tämäkin herättää ärsytystä. No hetkinen, että kuka on niin sairas, että se haluaisi tämmöistä peittää. Tämähän on totta kai niin kuin törkeä asia. Täällä on myöskin tämmöinen uskonnollinen viittaus, huomata. Täällä on myöskin tämmöinen linkki tässä näin. Sen jälkeen mennään pidemmälle. Eli tehdään tämmöinen väite, mikä tässä on. Fighting pedophilia is more important than fighting racism. Eli tässä asetetaan nyt vastakkain, tässä kaikki filosofit voi miettiä, että mikä argumentaatiovirhe tässä on. Jos asetetaan vastakkain, että jos puhut rasismista, niin silloin ilmeisesti et halua puhua pedofiliasta. Eli asetetaankin tällä tavalla, että miksi kaikki haluavat vain puhua rasismista ja väitetään, että se liittyisi jollain tavalla siihen, että ei haluta puhua pedofiliasta. Tehdään tämmöinen niin kuin väärä vastakkainasettelu. Mutta tämän tyyppisellä lähdetään niin kuin viemään sitä omaa viestiä eteenpäin. Eli kun ihminen on saatu ärsyntyneeseen tilaan, sen kriittinen ajattelu ei ole toiminnassa. Ja sen jälkeen mennään pidemmälle. Eli puhutaan siitä, että minkä takia media vaan jaksaa jankata tästä jostain covid-epidemiasta ja maskeista ja politiikasta. Ja minkä takia mediassa ei ollenkaan puhuta tästä ihmiskaupasta. Ja minkä takia ei puhuta Hollywoodin eliitistä ja näistä poliittisista eliitistä, jotka osallistuvat tähän ihmiskauppaan. Eli jälleen kerran tehdään tämmöinen niin kuin ikään kuin väärä vastakkainasettelu. Väitetään, että jos me puhutaan covid-epidemian aikana paljon covidista, niin silloin se tarkoittaa sitä, että me emme haluaisi puhua muista ongelmista. Eli asetetaan nämä kaksi asiaa vastakkain. Ja sen jälkeen mennään vieläkin pidemmälle. Eli sanotaan, että ok, että lapsia ei päästä kouluihin, niin siihen on olemassa syy. Ja se todellinen syy ei itse ole covid-epidemia, vaan se syy on se, että niitä lapsia kaapataan. Eli tämä on tavallaan näiden lapsia kaappaavien ihmisten juoni, että lapsia ei päästä kouluihin. Eli tehdään tämmöinen näennäinen linkki tämän epidemian ja sitten tämän ihmiskaupan välillä. Ja jossain vaiheessa sitten tämmöiset niin kuin legitiimit järjestöt rupesivat puuttumaan tähän, että hetkinen, että nämä sosiaalisen median viestit käyttää hashtagina heidän nimeään, että heillä nyt välttämättä ole niin kuin mitään tekemistä tämän puuhan kanssa, että me kyllä halutaan suojella lapsia, mutta tämän kanssa meillä ei ole mitään tekemistä. Mutta se oli ehkä liian myöhäistä tässä vaiheessa. Eli tässä vaiheessa oli käynyt jo sillä tavalla,
Tämä oli hirveän hyvin mennyt Suomessa läpi tiettyihin piireihin, niin myöskin Yhdysvalloissa. Eli sitten tämä Save Our Children viesti tuli, mikä tulee niin kuin ymmärrettävästä huolesta. On ymmärrettävää, että ihmiset on huolissaan lapsistaan. Kukapa ei haluaisi suojella lapsia seksuaalista hyväksikäytöltä ihmiskaupalta. Mutta sitten se sotkeutuu tähän muuhun salaliittoajatteluun mielenkiintoisella tavalla. Eli tavallaan ikään kuin tämän legitiimin ja oikeutetun huolen siivellä ujutetaan sisään muita asioita. Eli tässä on esimerkki siitä, että miten tämmöinen emotionaalinen aalto ikään kuin tuo salaliittoajattelua sisään. Ja jos nyt kiteytetään, mitä tässä niin tapahtuu, niin tässähän nyt, jos ajattelee, mitä tunteita tämä herättää. Lasten seksuaalinen hyväksikäyttö, varmaan niin kuin vihaa ja inhoa ja pöyristymistä, ainakin mussa. Et se on niin kuin todella niin kuin voimakkaita kielteisiä tunteita. Mutta sitten tässä tilanteessa niin joillekin ihmisille se viestit, noin muutkin viestit ajattelun suojamuurien läpi. Ja sitten se leviää tuommoisena emotionaalisena aaltona, mistä mä puhuin. Ja tässä aallossa on sitten mahdollista siinä siiven levittää kaikenlaista tietoa, mitä siinä haluukaan levittää. Ja tietysti mielenkiintoista on se, että sosiaalisen median algoritmit toimii yhdessä nyt tämän meidän pöyristymisen kanssa. Eli kun ihmiset pöyristyy ja suuttuu, ne laittaa enemmän viestejä. Ja sosiaalisen median algoritmit tykkää tästä, koska nehän haluaa maksimoida engagementtia. Eli sosiaalisen median algoritmit rakastaa tämmöisiä tunneaaltoja, koska on valtava määrä ihmisiä osallistuu siihen ja on siellä heidän viestimissä. Eli tavallaan sitten tämä tunneaalto vuorovaikuttaa nyt tämän sosiaalisen median algoritmien kanssa. Eli tässä on tämmöinen yksi keskeinen tapa mun mielestä, miten tämä tieto leviää tosi tehokkaasti. No toinen juttu on sitten visuaalinen uskottavuus. Eli mikä on minusta tärkeä asia, se on ehkä semmoinen, mikä on nyt tulos vasta. Mutta jos ajatellaan, että mikä on meille uskottava, niin meillähän on tosi uskottava anekdootit ja videot. Sen takia usein esimerkiksi kaikki epämääräisiä laitteita ja ravintolisia, niitä myydään silleen, että siellä on niin kuin henkilö kertomassa jotain ja Pertti sai havuuuton juomasta paljon apua -tyyppisiä viestejä, jolloin tavallaan niin se henkilöityy johonkin, me nähdään sen henkilön kasvot. Ja sen takia videot on tosi uskottavia. Mä luulen, että semmoinen uusi tekijä, mikä tässä niin kuin koko ajan nyt on tulossa, niin on sitten erilaiset deepfake-videot ja tämän tyyppiset, joilla saadaan sitten esimerkiksi poliitikot sanomaan asioita. No nyt tietenkin voisi ajatella silleen, että ok, että no, me ollaan aika hyviä tunnistaa varmaan, että kyllä minä tunnistan deepfake-videot hyvin, se poliitikko sanoo jotain älytöntä, että eihän sitä kukaan usko. No se onkin mielenkiintoinen kysymys, että käykö näin. Että mulla on esimerkki tästä tämmöinen psykologinen tutkimus, jossa tuotettiin tämmöisillä manipuloidulla kuvilla valemuistoja ihmisille. Eli tässä oli silleen, että demokraateille ja republikaaneille niin esitettiin manipuloituja kuvia ja kysyttiin, että muistaako tämmöisen tapahtuman. Ja pointti oli koko ajan, että se tapahtuma ei ollut oikeasti tapahtunut. Ja tässä on pari esimerkkiä. Eli tässä oli tämmöinen kuva, missä tässä on tämä alkuperäinen kuva ja tässä on manipuloitu kuva. Huomaatte, että sinne on liitetty toinen heppu tuonne mukaan. Ja siellä on tämmöinen, tämä viesti on nyt silleen, että idea on niin kuin se, että kun oli hurrikaani Katrina, niin presidentti Bush 5 veisasi siitä, että se oli itse asiassa niin kuin tuolla maatilallaan niin tämmöisen baseball-syöttäjän Roger Clemensin kanssa, mitä ne liian heitteli, ne palloa tai grillaili siellä. Et Bush niin kuin vähät välittää, katsokaa vielä naurattaa tolleen. Ja samaan aikaan on niin kauhean hurrikaani menossa siellä. Eli vihjaus, että meillä on laiska ja piittaamaton presidentti, joka ei välitä Amerikan kansasta. Ja 30% näistä vastaajista muisti tämän tapauksen. Nyt kysyttiin, että muistatteko, että tämä tapahtui. Ja suurin osa näistä, jotka muisti tämän, niin oli demokraatteja. Eli tavallaan se ideologia ja se ennakko-olettamus siitä, että Bush oli jollain tavalla huono presidentti, niin hyvin tämmöinen yksinkertainen manipulaatio tuotti se valemuisto. Samalla tavalla, tässä on toinen kuva. Tässä on alkuperäinen kuva ja tässä on manipuloitu kuva. Niin tässä vähän niin kuin vihjaillaan silleen, että niin Obama meni niin kuin spontaanisti kättelemään Iranin presidenttiä. Vähän silleen, niin kuin, sehän on hyviä kavereita kuitenkin Iranin presidentin kanssa. Se haluaisi mennä jutskaan vaihtamaan kuulumisia. Ja idea on tietenkin se, että täällä olisi näitä presidentin salaisia muslimisympatioita taustalla. Että se on tämmöinen. Yes. Ja 47% vastaisi muistiin tapauksia, vaikka se oikeasti ei ollut tapahtunut. Ja suuri osa oli republikaaneja. Eli jälleen kerran ideologia ohjasi sitä. Eli tässä voi niinku miettiä sitä, että
kuinka paljon tämä ideologia, meidän niin kuin ajatusmaailma vaikuttaa siihen, että millä tavalla me nähdään maailma. Se näkyy niin kuin monessa asiassa. Ajatellaan vaikka Suomen politiikkaa. Esimerkiksi valtion velkahan on niin kuin hyvää tai huonoa velkaa, riippuen siitä, että onko omat puolueet hallituksessa. Ja velanotto on niin kuin oikeutettua tai ei oikeutettua. Samalla tavalla tässä on esimerkkejä siitä, että Barack Obaman kaudella, kun ihmiset kysyttiin, että onko työttömyys vähentynyt, niin 78% demokraatista oli sitä mieltä, että työttömyys oli vähentynyt, ja 25% republikaaneista arvioi, että se oli vähentynyt. Eli hyvin suuri ero. Samalla tavalla demokraatit arvioivat valtionvelkaan, suuri osa arvioita ei ole kasvanut, ja sitten republikaaneista taas ylivoimaisesti suurin osa sitä mieltä, että totta kai demokraatit ottaa hirveästi velkaa. Hirveän suuria eroja siinä, että miten nähdään todellisuutta, riippuen siitä, että mikä se taustaideologia siellä taustalla on. Eli tavallaan se pointti on se, että kun me puhutaan esimerkiksi deepfake-videoista, niin se ainoa tärkeä kysymys, mä mietin vähän, miten mä muotoilisin, mutta ainoa tärkeä kysymys ei ole niin kuin se tekniikka ja se teknologia. Kyse ei ole pelkästään siitä, että kuin uskottava se naamanliike on ja kuin uskottava se puhe on, vaan kyse on myöskin siitä, että me saatetaan suvaita kaikenlaisia teknisiä pikkuhäikkiä siellä, jos se viesti asettuu mukavasti meidän ideologiaan. Ja ehkä erityisesti vielä semmoisissa maissa, jossa poliittinen kenttä on tosi polarisoitunut, eli on tosi suurta polarisaatiota, niin se voi mennä vielä paljon paremmin läpi. Eli tämä voi asettaa mielenkiintoisia juttuja deepfake-teknologiaa meidän eteemme tulevaisuudessa. Eli jos miettii niin yhteenvetoa, mikä tässä on yhteenveto? No pointti on se, että nyt ensinnäkin tämä niin antaa taitaville esiintyjille ja kirjoittajille loistavat mahdollisuudet välittää pseudotietoa, koska kaikki tiedonlevittäjät on periaatteessa samassa asemassa. Siellä ei ole portinvartijoita. Se on tietysti myöskin sananvapautta, mutta sitten toisaalta niin kaikki on samalla viivalla. Ja koska tätä tietoa ei kukaan kuratoi, eli ei ole se portinvartija, niin se vastuu tosiaan siirtyy sille lukijalle ja katsojalle. Tämä on tietysti ihan ymmärrettävää. Ja mielenkiintoinen juttu, niin jos mä ajattelen psykologina, että mikä tässä on musta jännää, niin on se, että kognitiivisten vinoumien vuoksi, eli tämä totuuden selvittäminen on tosi vaikeaa, eli just tämä vahvistusvinooma ja motivoitu päättely, joka siis saa aikaan sen, että me kiinnitetään enemmän huomiota asioihin, joiden kanssa me ollaan samaa mieltä, ja me jollain tavalla uskotaan helpommin semmoista asiaa, joiden kanssa me ollaan samaa mieltä. Ja ylivertaisuusvinooma. Me kaikki ajatellaan, että minä pystyn tunnistamaan keskimääräistä tyyppiä paremmin pseudotiedon ja salaliittoteoriat ja deepfakeit, ja meistä jokainen ajattelee tällä tavalla. Meillä on sisäänrakennettu ylimielisyys kuvitella, että me pystytään lyömään teknologiaa, mikä ei pidä paikkaansa. Ja sitten voi tietysti miettiä, että mitä yhteiskunnallisia vaikutuksia tällä on. Tässä nyt on tietysti nämä aika selkeitä, että periaatteessa vaikutukset polarisaation lisääntyminen on uhkana. Ja siitä on ihan tutkimustuloksiakin, että tavallaan se keskustelukulttuuri leviää sosiaalisen median ulkopuolelle. Eli tavallaan mitä pidempään ihminen jossain tietyssä sosiaalisen median kanavassa, niin sitä enemmän se ikään kuin mukautuu siihen keskustelukulttuuriin ja esimerkiksi vaikka aggressiiviseen tyyliin tai muiden loukkaamiseen. Luottamus asiantuntijoihin heikkenee, koska sitten tavallaan se asiantuntemus hankitaan sillä vähän erilaisilla asioilla. Ja tietenkin terveyteen liittyvät ongelmat, esimerkiksi rokotekielteisyys on minusta niin vakava asia. Ja informaation vaikuttaminen, joka muuttuu tosi paljon helpommaksi tästä. Ja sitten voi tietenkin miettiä, tästä me voidaan sitten keskustella, ehkä teille tulee hyviä ideoita, että mitä voisi tehdä. Tietysti tämmöisiä niin kuin itsestäänselviä on tämä digitaalinen lukutaito, tämä lähdekriittisyys, teknologiayritysten vastuu tästä haitallisen sisällön leviämisestä. Tämä on semmoinen niin kuin, tosi tärkeä juttu, ja faktan tarkistus. Suomessakin on hienoja faktan tarkistussivuja, esimerkiksi Faktabaari ja muita, jotka tekee tosi tärkeää työtä. Mutta näissä faktan tarkistussivuissa on semmoinen ongelma mun mielestä, että voi olla, että henkilöt, jotka esimerkiksi uskoo johonkin salaliittoteoriaan tai johonkin muun epätavalliseen teoriaan, he ei välttämättä hakeudu näille faktantarkistussivuille. Et sinne hakeutuu ne, jotka ennakolta jo on niinku kriittisiä, jotka on tavallaan auliit ottamaan vastaan. Et ehkä se suurin haaste on se, että kuinka tavoitetaan ne ihmiset, jotka vakaasti uskoo johonkin pseudotieteellisiin teorioihin tai salaliittoteorioihin. Ja se ei ole mikään yksinkertainen kysymys. Ja toivoisin hyviä ideoita kaikilta läsnäolijoilta. Ja lopetetaan tähän. Varmaan meni suunnilleen ajatkin kohdalleen. Juu, ei tainnut mennä minuuttiakaan yli. Noniin.
Elikkä joo, kiitos erinomaisesta puheenvuorosta, oli todella mukaansa tempaavaa. Tosiaan nyt seuraavaksi on tämä 25 minuuttia haastajan puheenvuoro, vuoropuhelua, ja mä annan tästä nyt mikin tähän Eetulle. Olepa hyvä. Joo, kiitos oikein paljon tästä esityksestä, minkä arvioin olevan nimenomaan informaatiota enemmän kuin disinformaatiota, ja minulla on vakaa uskomus, että näin on kaikki niin kuin uskottavat tekijät oli siellä paikallaan. Sulla oli tämmöinen ennakko-olettamus. Mulla oli tämmöinen ennakko-olettamus, ja kaikki vaikutelmat oli, että mä uskallan, että näitä tutkimuksia niin kuin luottamuksella sitten levittää eteenpäin sitten, ja voidaan sitten seurata, että miten asia kehittyy. Toi herättää, niin kuin, siis tavallaan kun tuossa esityksestä kävi ilmi, että tehokas viesti levittää jonkinlaisen huolen aallon tai jonkinlaisen niin kuin järkyttävän reaktion, ja onhan siis tavallaan, kun esitellään niitä rajuja tapoja, millä disinformaatio leviää tällä tavalla, niin se on niin kuin itsessään huolta herättävä ajatus, ja sinänsä toivoisi, että sellainenkin huoli disinformaation leviämisestä leviäisi nopeasti. Mutta ehkä semmoinen niin kuin ensin muutamia niin kuin teknisiä kysymyksiä, mitä tuosta herää. Vähän ehkä tuossa esityksen lopussakin tuli esille tämä kysymyksen asettelu siitä, että puhutaanko nyt disinformaation leviämisestä, nimenomaan leviämisestä nopeasti laajemmalle vai nimenomaan oikeille henkilöille. Eli tavallaan on kyseessä joku semmoinen joukko tai profiili ihmisiä, jotka alun perinkin olivat erityisen alttiita tälle ja ikään kuin olisivat aina, jos vaan olisivat päässeet tämän tyyppisten piiriin, niin olleet sitten niin kuin taipuvaisia uskomaan vaikka pseudotieteeseen. Vai levittääkö tämä myös siinä semmoisessa niin kuin vakavassa mielessä, että se todella niin kuin konvertoi sellaisia ihmisiä, jotka ei välttämättä olisi muissa oloissa uskoneet. Niin kuin, miltä se näyttäytyy, kun sitä niin kuin tutkitaan? Joo, kyllä se on sillä tavalla, että jotkut ihmiset on alttiimpia, mutta sitten se alttius, sen kanssa pitää olla tosi varovainen. Että tavallaan se, että joku on alttiimpi, niin siinä ei saisi psykologisoida liikaa. Et hyvin helposti niin kun, just mun omalla alallani psykologiassa niin tehdään sille, että on paljon sellaisia tutkimuksia, että vaikka ihmiset, jotka hypähtää nopeasti johtopäätöksiin ja ihmisiä, jotka eivät siedä epävarmuutta, he uskovat helpommin salaliittoteorioihin tai kaikenlaisia niin kuin ajattelun piirteitä, persoonallisuuden piirteitä, jopa psykopatologioita. Sanotaan vaikka harhaiset ihmiset uskoo helpommin salaliittoteorioihin. Tosi paljon niin kuin yksilöön menevää tutkimusta on. Ja sillä toki on jonkinlainen vaikutus, mutta tosi suuri vaikutus on mun mielestä myöskin sen henkilön niin kuin tulkinnalla siitä tilanteesta. Eli tavallaan kuinka pelottavaksi ja kuinka uhkaavaksi se henkilö tulkitsee sen tilanteen. Ja minkälaista yhteiskunnasta se tulee. Kokeeko se henkilö, että hänellä on vaikutuksia, niin kuin mahdollisuuksia vaikuttaa ja onko hänellä niin kuin jotain valtaa. Että se tulee tavallaan, niin kuin voisi sanoa, siinä vuorovaikuttaa yksilölliset piirteet, sitten siinä vaikuttaa se yhteiskunta, missä se henkilö on kasvanut ja missä sillä hetkellä on. Sitten siinä vaikuttaa sen henkilön tulkinta siitä just sen hetkistä yhteiskunnallisesta tilanteesta. Siinä on ehkä niin kuin tärkeimmät tekijät. Ja ne muodostaa tavallaan semmoisen yhteenliittymän, joissa tulee sitten se, että tässä on nyt sitten se kaikkein niin kuin eniten altis porukka tällä hetkellä. Toki on sitten sillä tavalla, että varmasti osa lähtee mukaan myöskin sen takia, että ne vaan niin kuin tempautuu mukaan tästä silleen, että siinä on varmaan niin kuin kumpiakin, mutta olennainen viesti tässä on ehkä se, että niin kuin alttiutta ja sitä, että kuka näihin alkaa uskomaan, niin sitä ei pitäisi yksinkertaistaa. Että se on tavallaan semmoinen, niin kuin, se on yhtä lailla psykologinen kysymys kuin sanotaan yhteiskuntatieteellinen kysymys ja filosofinen kysymys. Että se on semmoinen niin kuin laaja kysymys. Joo. Minkälaiset sitten, niin jos yhteiskunnallisesti, niin osaatko sanoa, minkä tyyppiset vaikka yhteiskunnalliset tilanteet tai yhteiskunnalliset rakenteet tai tapahtumat ikään kuin altistaa siihen, että jos oli tavallaan niin kuin tietty komponentti siinä kokonaisuudessa sitä yksilöllistä tulokulmaa, just vaikka psykopatologinen näkökulma, niin sitten minkä tyyppiset yhteiskunnalliset tilanteet tai yhteiskunnalliset tekijät noin karkeasti vaikuttaa sitten? No, tilannesidonnaisesti kriisit, eli pandemiat, sodat, talouskriisit, ne on oikein mainio maaperä sekä salaliittoteorioille että pseudotieteelle, että
Et sanotaan vaikka toisen maailmansodan aikana, niin ennustajat ja tämmöiset tarotkorttien lukijat ja muut, ne oli ihan huippusuosittuja, koska tilanne oli niin ahdistava, että ihmiset yritti ottaa tilannetta hallintaan tämmöisillä niin kuin pseudotieteellisillä keinoilla, mikä on musta hirveän ymmärrettävää. Että toi on niin kuin yksi juttu. Toinen asia on sitten se, että minkälaisesta yhteiskunnallisesta taustasta se tulee. Et jos se henkilö tulee vaikka semmoista taustasta, että hän on niin kuin aina kokenut siltä, että hän ei voi niin kuin äänestämällä vaikuttaa. Koskaan käynyt vaikka äänestämässä. Kokee, että siellä ne poliitikot tekee päätöksiä ilman minua. Niin se voi luoda semmoista osattomuuden tunnetta ja kontrollin puutteen tunnetta, joka altistaa sit sille, että sä rupeat uskoa vaikka salaliittoteorioihin. Koska se henkilö tavallaan alun perinkin ajattelee, että ne poliitikot tekee siellä päätöksiä kuuntelematta minua, minä en vaikuttaa millään tavalla, niin salaliittoteoria uppoo semmoiseen. Sitten voi olla myöskin niin kuin historiallisia syitä, vaikka jossain maassa saattaa olla, sanotaan vaikka hirveän huonot välit johonkin toiseen valtioon, niin se saattaa niin kuin altistaa sitten, että tulee tosi paljon historiallisista syistä salaliittoteorioita tätä valtioa kohtaan. Tai sitten voi olla semmoinen, että se henkilö on kasvanut semmoisessa kansanryhmässä, jolloin tavallaan semmoinen niin kuin ylisukupolvinen kokemus siitä, että heitä on kohdeltu huonosti. Musta esimerkki on Yhdysvalloissa niin Afrikan amerikkalaiset, joilla edelleenkin on niin kuin muuta väestöä keskimääräistä enemmän niin epäluuloja ja salaliittoteorioita terveysviranomaisista. He ei luota terveysviranomaisiin ja niin kuin erilaisiin niin kuin rokotuksiin ja tämmöiseen niin kuin ennaltaehkäisevään terveydenhuoltoon liittyviä viestejä on vaikeampi saada heille läpi. Ja sitten on esitetty sellainen teoria, että se johtuu siitä, että Yhdysvaltain historiassa on tosi monta esimerkkiä siitä, että Afrikan amerikkalaisia on kohdeltu tosi huonosti. Eli terveysviranomaiset on pettänyt ne. Hyvä esimerkki on Tuskegeen kuppakokeet, mä en tiedä, onko niille tuttui, missä tehtiin todella pitkänä, oliko tämä 40 vuotta, tutkittiin afrikan-amerikkalaisia miehiä, jotka oli saanut kupan, ja sitten ei päästetty niitä lääkäreitä eikä annettu antibiootteja, vaan seurattiin, että mitä niille tapahtuu. Ja tämähän jatkui 70-luvulle asti, kunnes yksi tutkiva journalisti paljasti tämän koko jutun, ja homma avautui. Mutta tästähän tulee semmoinen niin kuin aika perustavanlaatuinen epäluottamus voi tulla, että hei, 40 vuotta niin terveysviranomaisen teki niin kuin meidän porukalla tämmöisiä kokeita. Niin tämmöisessä tapauksessa, jos ajatellaan, että afrikan-amerikkalaisilla olisi enemmän ennakkoluuloja terveysviranomaisia kohtaan, niin olisi aika epäoikeudenmukaista sanoa, että se johtuu jostain psykologisista syistä, että kyllä se selvästi tulee tästä niin kuin ikään kuin siitä heidän kokemastaan vääryydestä. Se on tavallaan sen kansanosan semmoista historiaa siellä. Joo, se on kiinnostavaa. Esitän tavallaan, palaan niin kuin askeleen taaksepäin tähän niin kuin ilmiön järkyttävyyteen ja esitän tämmöisen jonnekin psykologian ja osittain ehkä filosofiankin rajamaille menevän tämmöisen avaran kysymyksen, jota voi lähestyä varmasti monella tavalla voit valita mikä suunta se on, mutta että miksi ihmisen reaktio on niin voimakkaan tunteellinen tai miksi se tunteellinen reaktio päästää sillä tavalla läpi, mikä ikään kuin se hyöty siinä on, tai onko se jonkinlainen evoluution bugi, siis ilmeisesti on jotakuinkin niin, että kun amygdala aktivoituu, niin pitkäkestoinen muistijälki on vahvempi, jotain tämmöisiä korrelaatioita ilmeisesti on löydetty, ja tätä voi tietysti niin kuin opiskelutekniikkanakin käyttää, jos tekee muistisääntöjä, mitkä on suututtavia, inhottavia, ällöttäviä, kiihottavia, niin ne tietysti niin kuin jää mieleen paremmin, ja se on niin kuin hyvä opiskelutekniikkaa. Mutta että miksi tavallaan näin on, tai onko tällä joku niin evoluutiivinen tai järkevä psykologinen tausta, vai onko tämä jonkinlainen virhe meidän biologiassa, joka meidän täytyy sitten ylittää, jotta me päästään kohti parempia tuloksia? Mä yleensä en haluaisi lähestyä nyt virheen, että mä yritän aina miettiä silleen, että täällä on olemassa hyvä syy, miksi tämä menee näin, että vähän niin kuin ajatteluvinoumat, niin mä ajattelen, että ajatteluvinoumista on paljon hyötyä. Mutta tämä varmaan liittyy siihen, että on ihan järkevää, jos tulee voimakas tunnetila, niin on järkevää reagoida nopeasti. Se on tavallaan se on hyvä peukalosääntö, että jos tulee vaikka voimakas kielteinen tunnetila, vaikka pelästyt hirveästi, niin semmoisessa tilanteessa ei ehkä kannata jäädä niin kuin miettimään silleen hirveästi, vaikka kannattaa aika nopeasti päättää, että mitä tekee. Jos ajatellaan niin kuin evoluution mittakaavassa, niin se on ollut varmaan ihan järkevä valinta, että ne tyypit, jotka reagoivat sille aika fiilispohjalta voimakkaissa tunnetiloissa, niin voi olla, että
he ovat selvinneet paremmin kuin ne, jotka jää sitten siihen miettimään. Ehkä jotain niin kuin tämän tyyppistä. Mutta siinähän mennään vähän niin kuin nopean ajattelun tilaan, ja ei tule sitten semmoista niin kuin reflektiivistä, hitaampaa ajattelua, että ei tule punnittua asioita niin tarkasti. Tämä on niin kuin omiaan herättämään semmoisen kysymyksen, että jos se on tämmöinen niin perustava biologinen seikka, niin pitäisikö meidän sitten alkaa tekemään tämmöisiä samanlaista, ja kenties jollakulla onkin tämmöistä samanlaisia tekniikoita hyödyntäviä informaatiosivuja, eli tehdään jotain semmoisia mahdollisimman provokatiivisia ja emotionaalisia ja energisöiviä, mutta täyteen faktaan perustuvia. Nyt tietysti, koska totuus on monimutkaista, niin sen täytyy epäilemättä olla joku hyvin yksittäinen kappale, täysin kiistatonta totuutta, ja kenties se implikaatiot voi olla sitten vaikeaa tehdä vastuullisesti. Mutta se, mitä mä tässä ehkä ajan takaa, on se, että meillä on ainakin olemassa semmoinen narratiivi, että kriittinen, hyvin koulutettu, sivistynyt ihminen harjoittaa tätä hitaampaa ajattelua, jos nyt puhutaan näistä tyypeistä, ja tavallaan ikään kuin antaa ehkä tasotusta siinä mielessä disinformaation levittäjille, että haluakin muotoilla asiat ja pidemmältä muuta. Ollaanko me todella näin niin kuin hampaattomia sitten disinformaation edessä, että me tavallaan joudutaan biologiallemme antautumaan? Ei, kyllähän meillä on vapaus valita. Kysehän on siitä, että mehän pystytään muutenkin hillitsemään itseämme. Mieti jos vaikka semmoista tilannetta, että on joku, sanotaan vaikka, että väitellään jostain asiasta, ja sitten se väittelykumppani on ihan hirveän ärsyttävä. Että se jollain tavalla, sanotaan vaikka loukkaa henkilökohtaisesti, ja tavallaan käyttäytyy jotenkin sille tosi törkeästi, ja itse alkaa hirveästi suututtaa. Ja tulee vähän semmoinen niin kuin primitiivireaktio, että nyt kuule, että tekisi mieli ryhtyä johonkin fyysisiin toimenpiteisiin, että tulee tavallaan niin voimakas reaktio. Niin sittenhän meille tulee tämmöinen niin kuin otsalohko-inhibitio, että sit vaan niin kuin vedetään silleen ja ollaan silleen, ja sitten heitetään joku semmoinen tiukka filosofinen argumentti sen sijaan, että tirvastaan sitten turpiin. Meillähän on tämmöinen niin kuin kyky inhibitioon, meidän erilaisten impulssien inhibitioon. Se tulee joka paikassa vastaan, että sanotaan erityisesti työelämässä ja tällä, niin kuin julkisilla foorumeilla, niin pitää, vaikka kuinka rupeisi ärsyttää, niin pitää pystyä käyttäytymään hyvin. Et meillähän on tämä. Mutta mielenkiintoinen kysymys on sitten se, että mitä sitten tapahtuu, kun ollaan itsekseen siellä ruudun ääressä. Niin jotenkin tuntuu siellä, että siellä nämä inhibitiot vähenee, että missä se otsalohko sitten on? Kysyn vaan. Että jollain tavalla tosi monasti kuulee semmoisen kommentin, just pari päivää sitten näin sosiaalisessa mediassa semmoisen kommentin, että kun joku poliitikko oli käyttäytynyt tosi hölmösti ja antanut itsessään tosi kielteisen vaikutelman, ja sitten oli vielä sosiaalisessakin mediassa ollut törkeä. Niin sitten joku vaan sanoi, että mä oon kyllä tavannut hänet henkilökohtaisesti illallisella ja hirveän kohtelias ja mukava ihminen. Olin tosi yllättynyt siitä. Eli tavallaan tässä just se, että niin kasvokkain, tässä meidän vuorovaikutuksessa, niin meillä ehkä enemmän vaikuttaa tällainen, miten me ollaan opittu käyttäytyyn. Että semmoinen, sanotaan aina kun ollaan eri mieltä, niin tappeleminen, me on niin kuin päiväkodissa opetettu, että ei voi ruveta tappelemaan, vaan täytyy ottaa iisisti. Että meillä tavallaan kasvaa se semmoinen niin kuin inhibitio siinä. Mutta jollain tavalla se niin kuin on vähäisempää siellä sosiaalisessa mediassa. Ja se varmaan liittyy siihen, että me ei olla henkilökohtaisesti läsnä sen ihmisen kanssa. Että se ei tunnu sosiaalista tilanteelta, niin siellä ei ole samanlaisia sääntöjä. Tuo on vähän samanlainen asia kuin tämmöinen, mikä on suomeksi road rage, tämmöinen niin kuin ajoraivo. Niin ajoraivoa sitä ajateltu silleen, että se johtuu myös siitä, että kun sä et näe toista ihmistä, että siellä on se ihminen on siellä niin kuin autossa piilossa, niin on helpompi antaa semmoisille primitiivisille raivoreaktioille valtaa, koska sä et ole läsnä sen ihmisen kanssa. Eli mä luulen, että kyse on siitä, että pitäisi opetella. Ja tässähän on kyse semmoisesta, mun mielestä tämä on taito, jonka jokainen voi opetella. Jossain vaiheessa vuosia sitten, kun mä olin aktiivisempi sosiaalisessa mediassa, mä en nyt viime aikoina ollut hirveän aktiivinen, ei ollut aikaa somelle niin paljon, niin mulla oli semmoinen tapa, että jos jossain keskustelussa mua alkoi ihan hirveästi ärsyttää, että oikeasti suututtiin, että joku oli jollain tavalla todella provokatiivinen, niin mä laitoin sen kiinni ja tein sen päätöksen, että mä palaan tähän huomenna. Eli ihan vaan sen takia se oli niin kuin tapa vetää pulssi alas ja päästä semmoisen rationaalisen ajattelun tilaan. Ja usein niin kuin huomenna se asia vaikutti hyvin erilaiselta. Että kun nukkui yön ylitse, niin ei taakaan niin iso juttu. Että mun ei tarvitse kommentoida tähän mitään, että ei tämä ole niin vakava asia, mikä siinä tilanteessa tuntui hirveän ärsyttävältä. Ja mä jossain näin semmoisen esimerkin,
mikä on oli mun mielestä tosi hyvä, niin joku henkilö oli halunnut vähentää omaa tämmöistä niin puhelinaddiktiontaan. Eli hänellä oli semmoinen tapa, että kun hän piti mennä vaikka niin kuin katsomaan, että mikä on sää, niin yhtäkkiä hän oli Instagramissa katsomassa lyhytvideoita. Varmaan tuttu kaikille, että se puhelimesta tavallaan niin kuin harhautuu tekemään jotain muuta, mitä alun perin oli se tekemässä. Niin hän teki sillä tavalla, että hän laittoi puhelimen päälle post-it-lapun. Ja siinä post-it-lapussa luki, että miksi. Eli aina kun hän otti puhelimen käteen, niin hän ensimmäisenä näki sen kysymyksen. Eli hän pysähtyi reflektoimaan, että miksi minä otan tämän puhelimen käteen, että tarviiko minun oikeasti mennä sinne puhelimelle. Niin ehkä samalla tavalla sosiaalisessa mediassa voisi olla joku tämmöinen niin kuin reflektio, semmoinen pysäytin siinä, että oletko nyt aivan varma, että haluat laittaa tämän viestin. Jotenkin tällä tavalla, että ei menisi silleen niin fiilispohjalta. Joo, mä oon käsittänyt, että jollain niin kuin nettikeskustelualustoilla joskus saatetaan asettaa esimerkiksi aikarajoja, kuinka nopeasti seuraavan viestin voi laittaa, että ne vaan ei kerta kaikkiaan mene läpi ennen kuin on kulunut tietty aika, ja tällä tavalla voi niin kuin moderaatiolla säätää, niin siinä ikään kuin systeemitasolla autetaan ihmistä tekemään tämä. Mä olinkin kysymässä, että kun mainitaan tämä niin inhibitio, niin onko se siis semmoinen asia, jota jotenkin voi kehittää, että se on semmoisella plastisella alueella, että sitä niin kuin uskottavasti voi kehittää, vai onko ne tommosia, tai niin kuin tavallaan onko se kysymys siitä, että se inhibitio paranee, vai onko tekniikoita, millä sitä inhibitiota tarvitsee vähemmän, eli jossain mielessä, jos tavallaan on ne vaikka se kysymys, että miksi, ja tavallaan on se, että okei, no ei mulla oikeastaan ollutkaan syytä tehdä tätä, niin mä en ikään kuin koskaan altista itseäni sille tilanteelle, mille mä olisin ikään kuin normaalisti altis, mikä aiheuttaisi mahdollisesti näitä niin kuin kielteisiä seurauksia, vai että onko kyse enemmän siitä, että mun niin inhibitio jollain tavalla vahvistuu, mä aktivoin siellä mun hitaampaa ajattelua ja mä reflektoin, että kummasta siinä on kyse, että estenkö mä itseäni tekemästä virhettä vai tulenko mä paremmaksi siinä, mitä mä teen? Mun mielestä toi on aika hyvä jako. Mun mielestä se voi tehdä kummallakin tavalla, että toi on kaksi reittiä. Kyllä mä sanoisin, että me ollaan kaikki kehityskelpoisia yksilöitä, että kyllähän voidaan kasvattaa itsehillintää ja luoda rutiineja monissa muissakin asioissa. Miettikää, nyt on just vuosi vaihtunut, kuntosalit on täynnä ihmisiä, kaikki yrittää luoda itselleen rutiineja ja syödä terveellisemmin. Niin, eikö tässä vähän samanlainen kuin semmoinen, että nuku riittävästi, liiku riittävästi, syö kasviksia, älä raivoa somessa. Siis tämä tavallaan niin sen terveen elämän taito, että jollain tavalla oppisi niin kuin inhiboimaan sitä, oppisi pysähtyä siihen. Mutta toinen tapa tehdä toi, ne on, niin kuin sanoit, ne on, että ei ylipäätään altista itseään silleen. Että voi aina miettiä, että pitääkö kaikille foorumeille mennä, pitääkö kaikkiin keskusteluihin osallistua, että mitä niistä saa. Ja se on musta semmoinen, mitä itsekin joskus miettinyt, että onko järkevää olla tällä foorumilla, että saanko mä täältä niinku tietoa tai saanko sellaista asiaa, joka kehittää mua ja viihdynkö mä oikeastaan täällä. Et jos se on niinku hirveän negatiivissävytteinen ja jollain tavalla hirveän semmoinen riitaisa paikka. Sitä voi miettiä, onko tämä terveellinen paikka ylipäätään. Musta kumpaakin suuntaan voi mennä, mutta ehdottomasti mä sanoisin, että ei me olla mitenkään niinku omien tunteidemme armoilla. Että sehän on ihan semmoista niin kuin aikuisen käytöstä. Että ehkä kyse on vaan siitä, että meidän aivot ei ihan päässyt mukaan tähän, että tunteet pitäisi hillitä silleen, että ketään muita ei ole läsnä fyysisesti. Että se ei ole niin helppoa. No mä otan tähän tämmöisen toisenlaisen perspektiivin nyt sitten kokonaan. Ja mä en ole ihan niin kuin paras mahdollinen kandidaatti niin kuin en ole lukenut kaikkia mahdollisia teoksia, mitkä pätevöittäisivät mut keskustelemaan tästä parhaalla mahdollisella tavalla, mutta tiedän kuitenkin, että on olemassa semmoisia keskustelun tapoja, ajattelun tapoja, missä lähestytään esimerkiksi vaikka just yhteiskunnallisista kysymyksistä nousevia tunteita kohtaan paljon vähemmän ehkä, mitä mä sanoisin, kriittisesti ja vähemmän ikään kuin torjuvasti, siis siinä mielessä, että jos me ajatellaan tämmöistä, että me nähdään jotain ikävää, onko sitten disinformaatiota tai mitä vaan, niin meillä on niin kuin tunteinen reaktio, ja se on jollain tavalla myönteistä inhibioida sitä, me ollaan se on niin kuin se vie kohti kukoistavampaa ihmisyyttä, mikä tahansa positio se onkaan, mutta on olemassa sellainen toinen mahdollinen ajattelutapa, missä voidaan niin kuin nähdä ehkä semmoisia asioita, että sillä se tunnekokemus esimerkiksi jollain tavalla voi validoida sitä aidosti koettua tai sitä aitoa vääryyttä, mikä vaikka on tapahtunut. Nyt vaikka se esimerkki, minkä annoit niin kuin historiallisesti. Eli tavallaan voi olla vaikka joku historiallinen vääryys, mikä on tapahtunut, ja jonkinlainen
niin kuin, mikä ikinä, puhutaanko sitten traumasta tai epäoikeudenmukaisuuden tunteesta, mikä vaan, ja se herättää niin kuin voimakkaita negatiivisia reaktioita, niin tavallaan pitääkö meidän suhtautua tunteisiin aina jollain semmoisella tavalla, että ne on jotakin, mitä pitää inhibioida, tai tavallaan mikä se kysymys on, ja sitten jos vastaus on, että ei, vaan tunteet voivat olla tämmöisiä niin kuin vaikeiden tapahtumien valinnoissa välineitä, niin sitten mikä erottelee näitä niin kahta tapausta, koska sitten me tavallaan huomataan, että meidän toisaalta täytyisi pyrkiä rationaaliseen, meidän pitäisi pyrkiä rauhoittumaan, mutta toisaalta jollekulle, joka on kokenut merkittävää, aitoa, traumaattista vääryyttä, voi olla aika vaikeaa, kenties jopa epäoikeudenmukaista sanoa, hei, rauhoitupas nyt, keskustellaan rationaalisesti, näin. Niin tavallaan, miten tätä lähtisit purkamaan? Joo, tosi hyvä pointti. Tuo on niin mielenkiintoinen pointti, ja toi on tosi tärkeää, että onhan olemassa tosiaan niin oikeutettua vihaa. Pitäisikö lähteä niin kuin, tämä onkin hyvä kysymys, mikä olisi semmoinen niin kuin paras tapa lähestyä. Ehkä voisi ajatella sillä tavalla, että voisi miettiä, että mikä on hyvä paikka esimerkiksi niin kuin purkaa niitä emootioita ja kehen ne kohdistuu ja millä tavalla. Että jos lähtisi seurauksien kautta. Eli tavallaan sit se, että jos joku on kauhean vihainen, niin millä tavalla hän on oikeutettu ikään kuin purkamaan sitä vihaansa ja sitä oikeutettua raivoaan, niin siinäkin on varmaan jotain rajoja. Niin ehkä se lähtee niin kuin sitä kautta miettimään. Toi on tosi monimutkainen kysymys, eikä siinä ole mitään yksinkertaista vastausta. Tämä on just sellainen kysymys, mitä voi filosofilta odottaa, että tämä oli siinä mielessä tosi hyvä. Käyrä-pallo. Joo, kyllä. Mutta tämä on hyvin olennainen detalji tästä. Mutta mä lähtisin ehkä siitä, että kannattaa miettiä, että millä tavalla sen tunteen ilmaisee ja mitä siitä seuraa ja kenelle. Eli siinä on niin erilaisia konteksteja mahdollista kenties erotella. Joo, mä luulisin, että se, koska toi on sellainen kysymys, joka tavallaan, tuossa olisi yksi väitöskirja pitäisi tehdä, että ton tavallaan niin kuin pilkkoisi silleen palasiksi, mutta jos sen silleen yksinkertaistaa, niin toi olisi ehkä niin kuin se niin kuin pointti. Tästä voisit miettiä esimerkkejä, että mikä olisi niin kuin hyvä ja mikä huono tapa. Että. Joo. Ehkä vähän semmoinen niin kuin sukulaisajatus tälle jossain mielessä voisi olla, kun me niin kuin tuossa esityksen loppupuolella käsiteltiin, tai siellä toit esiin sitä, kuinka ideologia vaikuttaa meidän havaintoihin. Ja siitä tietysti niin kuin välittyy sellainen viesti, mikä tietysti niin kuin kaiken tässä esitetyn tiedon perusteella ehkä muutenkin antaa sellaisen kuvan, että ideologia semmoisen omatoimisen kriittisen ajattelun sijasta on jossain mielessä niin kuin vaarallinen, ainakin tällä episteemisesti vaarallinen, mutta sitten toisaalta on varmasti paljon sellaisia henkilöitä, jotka olisi valmiita puolustamaan ideologisuutta monella tapaa. Me eletään maailmassa, mikä asettaa paljon paineita. Ihmisille kaikilla ei välttämättä ole aikaa, resursseja, mahdollisuutta, kiinnostusta, halua, kykyjä, mikä ikinä siis tavallaan syy onkaan, lähteä sellaiseen inhibitoivaan, rationalisoivaan, älylliseen, hitaan ajattelun itsensä kehittämishankkeeseen, vaan että halutaan etsiä jotain semmoisia yksinkertaisempia, poliittisesti aktiivisia heuristiikkoja, jotka jollain tavalla pyrkii torjumaan maailmassa olevia vääryyksiä. Ja tavallaan minkälainen ristiriita sitten syntyy tällaisen niin kuin ideologioiden puolesta argumentoivien ja sitten toisaalta niiden tavallaan disinformaatioriskien, mitä ideologisuuteen liittyy, että tavallaan me uskotaan helpommin epätosia väitä, me ideologiat muotoilee meidän uskomuksia niin kuin mahdollisesti epätosilla tavalla. Minkälaisia jännitteitä tästä syntyy? Okei, joo. Nopeita vastaus pyydettiin. Mä en tiedä, mitä kello on. Joo, Ielujuoni. Joo, niin ehkä se yksi olennainen juttu tässä on, että mä käytin tuossa sanaa ideologia ehkä silleen vähän epätarkasti. Tämä voisi miettiä silleen, niin kuin laajemminkin silleen, että ylipäätään niin kuin se tapa katsoa maailmaa, maailmankatsomus, ylipäätään miltä kantilta lähestyy maailmaa. Ja jos me ajatellaan niin kuin tällä tavalla, niin me ollaan kaikki tämmöisen kognitiivisen kuplan sisällä. Kukaan meistä ei ole vapaa siitä. Eli nuo esimerkit, jotka oli tämmöisiä aika graaveja esimerkkejä nyt niin kuin Yhdysvaltain hyvin polarisoituneesta poliittisesta ilmastosta, niin ne tulee meissä kaikissa näkyviin meidän niin kuin oman käsityksen kautta, miten me tarkastellaan maailmaa. Jos aikanaan kertoo niin kuin esimerkin,
COVID-epidemian aikana mä törmäsin sellaiseen rokotteisiin liittyvään semmoiseen tilastoon. Ja siinä tilastossa niin kun tuli semmoinen vaikutelma, että tosi selkeästi, että mitä useamman rokotteen olet ottanut, niin sen enemmän ihmisiä kuolee. Ja siinä oli ihan selkeä korrelaatio. Niin kun tosi selvästi näkee, että jos sä olet ottanut 0 rokotetta, niin oli tosi vähän kuollut ihmisiä, ja jos sä olet ottanut 4 rokotetta, niin oli niin kuin lähes 1000 ihmistä kuollut. Ja siis se oli tosi selkeä tämmöinen tilasto, ja se tuli semmoilla saatteella, että no niin, että rokotteet tappavat ihmisiä. Ja mua rupesi ärsyttämään se, ja tässä tulee nyt näkyviin niin kuin tavallaan, miten minun tapani katsoa maailmaa ohjaa mun käyttäytymistä. Eli koska mä uskon tieteeseen, ja mä uskon, että rokotteista on hyötyä, koska tieteentekijät sanoo näin. Niin mä uskon näihin auktoriteettiin, jotka sanoo näin. Niin minähän hyväksynyt tätä, eli mä lähdin hakemaan tietoa oman katsomukseni pohjalta. Mä hain lisätietoa, kunnes mä aika nopeasti löysin tietoa, jonka avulla pystyin palauttamaan uskoni lääketieteeseen. Eli kävikin ilmi, että tässä oli kyse tämmöistä niin sanotusta base rate biasesta, eli idea oli se, että niitä rokottamattomia oli tosi vähän, niin sen takia niitä kuolleitakin oli tosi vähän. Sitten kun Australiassa rokotekattavuus oli tosi suuri, niin sitten niitä rokotettuja niin oli tosi paljon siellä, ja sitten kun siitä rokotteesta kuitenkin vähän se tauti pääsee läpi, niin sen takia niitä kuolleita oli paljon. Hyvä esimerkki tästä on se, että suurin osa auto-onnettomuuksiin joutuvista on oikeakätisiä, mutta siitä huolimatta me ei ajatella, että oikeakätisyys aiheuttaa auto-onnettomuuksia, kyse on samasta ilmiöstä. Mutta tässä on niin kuin esimerkki siitä, että tavallaan semmoinen henkilö, joka on alun perinkin ehkä epäileväinen lääketehtaat kohtaan, joka uskoo johonkin covid-salaliittoihin, niin se hymisee tyytyväisenä, että no niin, tämä oli tässä. Mutta sitten minä, joka uskon lääketieteeseen, niin sitten mä en hyväksykään sitä. Minä ohjaudun ihan samalla tavalla kuin hänkin oman katsomukseni kautta, oman maailmankatsomukseni kautta. Mä ohjaudun vain eri suuntaan ja mä haen lisätietoa. Sitten mä oon tyytyväinen, kun mä saan sen tiedon, joka vahvistaa mun uskomukset. Eli pointti on se, että me ollaan kaikki näiden kuplien sisällä. Ja sitten kyse on vaan, että mitä ne kuplat on. Joo, tuohon vain niin nopeana pointtina, että siis se varmaan jollain muotoilulla olisi helppo tehdä varmaan Suomenkin koronastatistiikoista vähän niin kuin samankaltainen siinä mielessä, että kun riskiryhmiä rokotetaan enemmän ja riskiryhmät on syystäkin riskiryhmiä, niin tietysti siellä se base rate on niin kuin joka tapauksessa korkeampi, niin, mutta tämä on tietysti just tämmöistä how to lie with statistics-kamaa. Joo, kyllä. Mutta se oli tosi vakuuttava näköinen, kun se ensimmäisen kerran näki, niin siinä tuli ihan semmoinen visuaali, että totta, että näin se menee. Yes, kiitos tosiaan hyvästä keskustelusta. Nyt alkaa tämä yleisöpuheenvuorojen ottaminen. Pystyy nostaa kättä silleen reippaasti ylös, jos on mitään sanottavaa tästä. Mä voin tulla jakelemaan mikkiä. Sitten tästä otetaan ekana ainakin Jukan vastaus siihen, ja jos Eetulla on jotain sanottavaa siihen vielä, niin voidaan ottaa se myös mukaan. Eli tässä järjestyksessä mennään. Mä otan tuon mikin tuosta ja sitten lähdetään vaan käymään näitä läpi. Kiitos. Terve vaan ja kiitos todella mielenkiintoisesta keskustelusta. Tuli muuten tuosta ihan lopusta mieleen. Tämä oli hirveän kiehtova ajatus tämä, että pitääkö niitä ideologioita olla vai eikö niitä pidä, kun itse opettajana olen törmännyt usein siihen huomioon, että ihmiset valittaa, että nuorilla ei ole enää mitään aatteita eikä ideologioita. Ja sitten samaan aikaan toiseen korvaan huudetaan, että ne ideologiat vinouttaa maailmankatsomusta. Ja tulee mieleen vanha kunnon Saarikosken lausahdus, että maailmankatsomus estää näkemästä maailmaa. Mutta tämä ei ollut nyt se varsinainen pointtini, vaan se, mitä tämä vastaväittäjäkin tuossa vähän sivusi, mutta mä haluaisin mennä siihen vähän pitemmällekin. Koska mä tiedän, Jukka, että sä oot pohtinut paljon ja tutkinut ja miettinyt tätä, että miten meidän pitkä evoluutiohistoriamme muokkaa meidän kognitioita ja miten meidän ajattelussa ja tunne-elämässä näkyy tämä evoluution laahus.
niin mua on oikeastaan aina ihmetyttänyt se, että kun katsoo salaliittoteorioiden suosiota, joka on siis huikea, että mikä evolutiivinen pohja sille on, että niin moni meistä uskoo sellaiseen, mikä ei ole totta. Tässähän sivuttiin jo tuota tunneaspektia, mutta siis ihan tiedollisesti, koska noin niin kuin rationaalisesti ajatellen henkiin jäämisen kannalta on ollut tärkeää tietää, mikä on totta ja mikä ei. Niin miten siis evolutiivisesti selittyy meidän suorastaan patologinen viehtymyksemme salaliittoteorioihin? Joo, paljon meillä oli tässä niinku aikaa. Niin, minähän olen kirjoittanut kirjan Salaliitot ympärilläni, jossa vastaan tuohon kysymykseen. Eli, mutta mä voin nyt tämän, tässä mielessä mietin, että kuinka lyhyesti minä tämän selitän, mutta toi on niin kuin se keskeinen pointti. Toi on niin kuin se tosi tärkeä kysymys, että miksi. Mun kirjan siellä se nimen loppuosa on, miksi totuus ei kiinnosta aivojamme. Eli juuri tämä, osuit juuri ytimeen. Ja mä jaan tässä nyt niin kuin mun kirjassani niin tavallaan ne syyt 3 luokkaan. Eli ne on tavallaan tällaisia niin kuin, meidän aivoissa olevia niin kuin prosesseja. Mä puhun tämmöistä metsästäjäkeräilijän kognitiivisesta työkalupakista, että siellä on sellaisia juttuja, mitä me kaivellaan käyttöön. Ja ekanakin on tämä, niin kuin tämä hidas ja nopea ajattelu. Eli tavallaan vähän niin kuin tässä sivuttiin emootioihin liittyen, niin monissa tilanteissa niin meidän ei ole kauhean mielekästä miettiä silleen huolella asioita. Eli meillähän on semmoinen niin kuin kognitiivinen ekonomia, tasapainotellaan se hita- ja nopea ajattelu välillä. Ja aika monesti arkipäivän jutut, nehän menee nopealla ajattelulla. Eli ei me nyt hirveästi niin kuin mietitä, että usein mennään aika fiilispohjalta. Ja tavallaan se, että nämä nopea ajattelu ja erilaiset kognitiiviset vinoumat, niin kuin vaikka nyt vahvistusvinooma, niin mä näen ne semmoisina niin kuin apuvälineinä, jotka helpottaa tosi paljon meidän elämää. Eli me tavallaan selvitään minimaalisella kognitiivisella kuormituksella. Eli niistä on meille tosi paljon hyötyä, mutta sitten se sivuvaikutus on se, että ne altistaa meitä salaliittouskomuksille. Eli tämä on tavallaan tämmöiset niin kuin hidas ja nopea ajattelumekanismit, se on niin kuin yksi luokka tästä. Toinen luokka on sitten tämmöiset jutut, jotka liittyy meidän tämmöiseen niin kuin mielenterveyden ylläpitämiseen ja tämmöiseen niin kuin meidän resilienssiin. Eli meillähän on aika hyödyllistä olla jossain määrin epärealistisia. Eli mehän ollaan selittelyn maailmanmestareita, me osataan selitellä asioita itsellemme parhain päin. Meillä on sellainen suhtkot positiivinen minäkuva. Useimmiten vähän unohtuu semmoista, että on tehnyt mokailua, tehnyt jotain niin kuin tyhmiä juttuja. Niin tavallaan se niin kuin se kokonaisuus siinä, millä tavalla me tarkastellaan maailmaa. Eli mehän tarkastellaan maailmaa sillä tavalla, että me ajatellaan, että maailma on lainmukainen paikka, mikä tarkoittaa sitä, että sattumalla on minimaalinen rooli ja asioilla on syy ja isoilla asioilla on iso syy. Tämä kognitiivisessa psykologiassa näitä on niin tosi paljon selvitelty. Eli tavallaan esimerkiksi sitä on niin tutkittukin, että jos joku joutuu vaikka rikoksen uhriksi, niin meillä on tosi paljon taipumus ajatella, että siihen oli joku syy. Jollain tavalla se oma käyttö, että mitäs meni sinne puistoon kävelemään, tai mitäs pukeutui sillä tavalla, ja niin edelleen. Että me ei ajatella, että se oli vaan niin kuin karmea sattuma, ja se johtui siitä, että oli pahantahtoinen ihminen, vaan me ajatellaan, että tähän on olemassa ihan hyvä syy. Ja silloin kun me ajatellaan, että tähän on olemassa ihan hyvä syy, niin silloin me voidaan myöskin ajatella, että mulle ei satu näin, koska eihän mä käyttänyt tyhmästi. Mä en käyttänyt höhlästi, eikä mene pimeiseen puistoon kävelemään, enkä ota tyhmiä riskejä, mulle ei käy rikoksia. Sama pätee sairauksiin, onnettomuuksiin, kaikenlaisiin elämäntapahtumiin. Me ajatellaan epärealistisesti. Ja nyt sitten kun tulee erilaisia niin semmoisia kriisitilanteita, sanotaan, että tulee vaikka pandemia, niin pandemiatilanteessa
tulee aika vahva semmoinen kuoleman uhka, ja erityisesti jotkut ihmiset kokee sen tosi voimakkaan. Siinä on tosi paljon eroja, että miten ihmiset kokee sen. Niin tämmöisissä tilanteissa nämä meidän mielenterveyttä ylläpitävät prosessit, jotka tavallaan ylläpitää meidän toimintakykyä, niin ne menee ylikierroksille, ja me tartutaan erilaisiin vähän kevyempiinkin teorioihin siitä, jolla me saadaan se tilanne hallintaan, jolla me voidaan niin kuin selittää se auki. Eli jos vaihtoehdot on se, että täällä on tämmöinen virus, joka tappaa ehkä jonkin verran ihmisiä tai sitten enemmän ihmisiä tai sitten kaikki ihmiset, ei oikein kukaan tiedä, ja että se lähti liikkeelle jostain, sitäkään ei oikein kukaan tiedä, ei oikein kukaan tiedä, millä tavalla se leviääkään. Tässä on tosi paljon epävarmuustekijöitä, ei ihmiset tykkää tämmöisestä. Eli ihmiset ottaa se jollain tavalla hallintaan, ja yksi tapa ottaa se hallintaan on yksinkertaistaa sitä. Eli tehdäänkin silleen, että se virus lähti leviämään sen takia, että joku halusi, että se lähtee leviämään. Siinä on olemassa hyvä syy. Se oli Bill Gates ja avaruusliskot, jotka laittoi sen leviämään. Ja tavallaan tämmöisellä se saadaan hallintaan. Samalla tavalla ajatellaan vaikka prinsessa Dianan kuolemaa. Ihan älytön juttu, että niin tämmöinen juoppokuski ajaa sen Pariisissa johonkin sillan pylvääseen. Niin se on ihmisille tosi vaikea ajatella, että niin näin älyttömästä syystä kuolee tämä rakastettu ja monille ihmisille tosi merkittävä henkilö. Ja ihan niin kuin, siis huonon tuurin takia. Paljon mukavampi ajatella siihen, että kun näin merkittävä ihminen kuoli, niin se kuoli sen takia, että siihen oli hyvä syy. Se oli joku tärkeä asia, minkä takia se kuoli. Se kuoli sen takia, että Britannian tiedustelupalvelussa oli tämmöinen joku vihamielinen klusteri, joka lavasti tämmöisen murhaan ja tappoi sen, koska sitä ja tätä. Eli tavallaan meillä on tämmöisiä niin kuin tapoja selittää asioita ikään kuin parhain päin, että tapoja ottaa ikäviä tilanteita kontrollin, palauttaa kontrollin tunne ja selittää asiat sille, että ei jäädä epävarmuuden tilaan. Eli tämä on nyt prosessien luokka 2, tämmöistä niin kuin resilienssi- ja toimintakykyä lisäävät prosessit. Sitten on vielä 3. Mä pääsin nyt esitelmään tässä, niin esitelmään nyt loppuun asti. 3. luokka on tämmöiset niin kuin merkityksiä luovat prosessit, eli mehän nähdään maailmassa semmoisia merkityksiä, joita siellä ei välttämättä ole. Eli tavallaan niin kuin mehän liimataan merkityksiä. Siitä on olemassa semmoinen klassinen koe, mä en tiedä, etteikö te semmoisen, se nyt on psykologian perusoppikirjoissa, semmoinen koe, missä 40-luvulla tehty, missä on semmoisia pahvikuvioita, jotka liikkuu siellä. Ja sitten ihmisiä pyydetään sanomaan, että mitä tässä tapahtuu. Ja kaikki ihmiset kehittää jotain tarinoita, että siinä oli vaikka ilkeä noita tai kolmiodraama tai jotain muuta. Vaikka oikea vastaus olisi se, että siinä oli liikkuvia pahvikuvioita. Mutta me liimataan niihin kaikkiin liikkuviin pahvikuvioihin mieli. Eli me liimataan niihin tunteita, tavoitteita, kaikkea muuta. Koko semmoinen kokonaisuus. Meillä on niin kuin taipumus liimata merkityksiä sellaisiin asioihin, missä niitä ei ole. Samalla tavalla me voidaan liimata merkityksiä toisiin ihmisryhmiin. Eli me voidaan tavallaan ruveta miettimään silleen, että joku ryhmä, sanotaanko sellainen ryhmä, mistä me ei tykätä, niin me liimataan sellaisia merkityksiä, silloin jotain niin kuin tavoitteita ja silloin jotain motiiveja, jolloin sitten tulee tämmöinen salaliittomainen ajatus. Ja hyvä esimerkki tästä on sellainen amerikkalaisen psykologian proffan koe, minkä se teki siinä päivänä, kun John F. Kennedy murhattiin. Niin se teki semmoisen kokeen, että kun se kuuli, että Kennedy oli murhattu, niin se koko seti tutkimusavustajat ja kollegat saman tien lähti sen kaupungin kadulle. Se oli pari tuntia siitä murhasta, niin lähti keräämään ihmisiltä tietoa. Ne lähti keräämään tietoa siitä, että mitä oli tapahtunut, miltä nyt tuntui ja mitä on tapahtunut, ja haastatteli ihmisiä. Ihmiset olivat tietenkin järkyttyneet, tosi voimakkaita tunteita. Ja sitten kun ihmisiltä kysyttiin, että mitä oli tapahtunut, niin 2/3 ihmisistä niin kuin muutaman tuntisen murhan jälkeen niin oli sitä mieltä, että valtavirtamedian selitys on väärä. Että tässä on salaliittoteoria taustalla, tässä on salaliitto taustalla. Ja nyt kannattaa ottaa huomioon, että tässä on kyse vuodesta 1963, eli silloinhan niin tiedonvälitys oli ihan eri tasolla kuin nykyään, että oli todella hidasta ja kanavat oli tosi kapeita. Suurin osa tiedosta meni sinne suusta suuhun. Ja mielenkiintoinen juttu oli se, että tämmöisessä tilanteessa, kun kysyttiin, että ne 2/3, jotka vastasivat, että se oli salaliitto taustalla, niin sitten kysyttiin, että no, kuka sen teki? Niin henkilöt, jotka olivat äänestäneet republikaaneja, ne oli sitä mieltä, että kommunistit tappoi
John F. Kennedy. Et se oli kommunistit ja ehkä Fidel Castro oli juones mukana. Ja sitten taas ne, jotka oli äänestänyt republikaaneja, demokraatteja, niin demokraatteja äänestäjät oli sitä mieltä, että se oli CIA. Että oli CIA ja oikeistolaiset ja ehkä mafia oli siinä mukana. Eli välittömästi se tilanne oli otettu hallintaan ja tämmöinen niin kuin sosiaalinen merkitys ja syypäät niin oli löydetty semmoista ryhmästä, josta ei tykätä. Se oli liimattu sinne. Ja tässä on taustalla evoluution kannalta ihan järkevä ajatus, eli evoluutionäärisestä näkökulmasta niin on ihan järkevä epäillä hiukan muita ihmisiä. Semmoinen ihminen, joka on täysin sinisilmäinen, niin eihän se pärjää elämässä. Sille, miettikää nyt semmoinen, joka uskoo kaiken, mitä sille sanotaan. Et aina täytyy pikkasen niin kuin miettiä silleen sopivasti, että mitä tässä on niin kuin meneillään. Ja samalla tavalla on ollut evoluution kuluessa ihan järkevää miettiä samaa muista ryhmistä. On ollut järkevää miettiä, että nyt kun me ollaan tässä meidän metsästäjäkeräilijöiden porukassa, niin tuolla toi porukka tuolla sivussa, ne juttelee kuiskuttelee keskenään ja katsoo mua sille ilkeästi, niin tiedätkö, vähän niin kuin ruveta miettimään, että mikähän ton porukan motiivi on. Tai samalla tavalla on joku porukka, joka asuu joen toisella puolella, aina suhtautuu vähän epäilevästi, että eihän ne vaan juonittele meitä vastaan vähän. Eli tavallaan tämmöinen lievä epäily yksilöitä kohtaan ja muita ryhmiä kohtaan niin on evolutionäärisesti tosi mielekästä. Ja se epäily sitten todentuu tällä tavalla, että me luodaan tämmöinen sosiaalinen merkitys sinne. Ja tämä vahvistuu uhkaavissa tilanteissa. Eli sitten kun niin rakastettu presidentti murhataan, niin se menee ihan ylikierroksille. Me aika nopeasti keksitään, ketkä ne syypäät oli. Eli 3 prosessien luokkaa. Hidas ja nopea ajattelu, resilienssiä ylläpitävät prosessit ja sitten sosiaalisia merkityksiä luovat prosessit. Kaikki ne on evolutionäärisesti mielekkäitä. Ja tässä on niin se mielenkiintoinen juttu, että tässähän totuus jää taustalle. Eli tavallaan siinä ykkösprosessien luokassa niin voisi ajatella silleen, että semmoinen niin kuin nopeus on tärkeämpää kuin lopullinen totuus. Semmoinen tilannesidonnainen, semmoinen totuus, semmoinen jammailu, se riittää. Sitten tässä kakkosprosessien luokassa niin semmoinen toimintakyky on tärkeämpää kuin totuus. Ja siinä kolmosprosessien luokassa jälleen kerran selviytyminen on tärkeämpää kuin totuus. Semmoinen niin kuin lievä epäilys on aina hyödyllistä. Tässä tämmöinen esitelmä. Tämä on perusteellisin vastaus, minkä mä oon koskaan elämässäni saanut mihinkään. Joo, kiitos tosiaan kattavasta vastauksesta. Ei ole välttämätöntä, että nämä on kaikki näin pitkin, niin mahdetaan ehkä 3. kysymys. Toi oli silleen diplomaattisesti sanottu. Joo, okei. Otetaan seuraavat. Tähän ei voinut vastata lyhyesti. Katsotaan. Kiitoksia erinomaisesta edellisestä vastauksesta ja puheenvuorosta ja erinomaisesta keskustelusta. Mä jäin miettimään tämmöistä yksityiskohtaa ja ajattelin keskittyä yhteen elementtiin, mistä sä puhuit tuossa, kun aloittelit, eli siitä, miten nämä asiat nykyään toimivat. Eli esimerkiksi miten sosiaalisessa mediassa tämän tyyppiset salaliittoteoriat helposti leviää. Ja esitit niihin joitain ratkaisuehdotuksia. Ja siellä on yksi, mikä vaikuttaa erinomaiselta, se, että ikään kuin näillä alustoilla on vastuu siihen, mitä siellä tapahtuu. Mutta tyypillisesti, kun lähdetään sitten ratkomaan tätä kautta ikään kuin sitä ongelmaa, eli sanotaan, että okei, että nämä alustat on nyt vastuussa, niin se tyypillinen ratkaisu on esimerkiksi säätää laki, joka sanoo, että okei, että nämä alustat on nyt vastuussa kaikesta puheesta, mikä tapahtuu niiden alustoilla, ja silloin semmoinen hieman tarkoittamaton seuraus, että sen jälkeen tyypillisesti nämä alustat on vahvemmassa asemassa säätelemään sitä, että miten keskustelu meidän yhteiskunnassa tapahtuu. Eli ikään kuin me ulkoistetaan se vastuu siitä, mikä keskustelu on sallittua jollekin yrityksille jossain kaukana muualla. Ja mä en tiedä susta, mutta tämä ei ole välttämättä mun näkökulmasta toivottava lopputulos. Miten sä ajattelisit, että tämä tapahtuisi, tai onko ikään kuin mitään ratkaisua, joka voisi toimia tässä tapauksessa? Tuohon täytyy ihan erittäin olennainen kysymys. Ja tähän mun on tosi helppo vastata. Tämä on musta tosi yksinkertainen juttu. En tiedä, koska toi on tosi vaikea kysymys, koska tässähän tulee just mainitsemasi kysymykset vastaan, että tavallaan miten se sääntely toteutetaan sille järkevästi, että se ei rajoita mielekästä keskustelua. Ja
ei ole helppo kysymys, koska tässä käy nimenomaan niin, että hyvin helposti ruvetaan ylisääntelemään ja sitten tulee niin kuin todella, joo, tässä on jollekin sellainen pähkinä purtavaksi, että mulla ei ole ratkaisua siihen. Löytyykö tästä vielä lisää kysymyksiä? Annetaan tässä aikaa miettiä vielä hetki. Sillä aikaa, kun tuossa joku miettii vielä kysymystä, niin tavallaan voisi tuoda semmoisen, vaan niin kuin tämä nyt tavallaan kävi ilmi siitä, ehkä sieltä slaidin loppupuolelta, mutta jotenkin tavallaan sanottaa sen kysymyksen toista puolta, että sikäli kun huomataan, että on hyvin vaikeaa sanoa jotenkin yksikäsitteisesti, että miten siihen voisi niin kuin yhteiskunnallisella tasolla lainsäädännöllä tai näitä yrityksiä puuttumalla, niin sitten se, ja niin kuin sanoitkin esityksessä, se vastuu tavallaan siirtyy silloin yksilöille, ja tässä, kuten monessa muussakin tapauksessa, sitten vaikuttaisi korostuvan jonkinlaisen sivistysaatteen, siis tämmöisen niin kuin keskustelukyvykkyyksien, erilaisten henkisten resilienssien, armeliaisuuden ja kaikenlaisen suvaitsevaisuuden korostaminen, mikä liittyy semmoiseen laajaan sivistyskäsitykseen, niin vaikuttaisi siltä, että jokin tällainen niin kuin ehkä semmoisena, en sano helpompana, mutta ehkä ikään kuin helpommin artikuloitavana, niin kehityssuuntana sit vaikuttaa nousevan. Ja täällä oli ilmeisesti jotain sellaista, mitä tässä vähän niin kuin ajoit takaa myös. Joo, erittäin hyvä pointti myöskin, että toihan olisi silleen yhteiskunnallisella tasolla hyvä tavoite. Et joku just tuosta tilaisuudessa, joku jotenkin määritteli vaikka niin kuin sivistys sillä tavalla, että sivistyneen ihmisen lähellä on helppo hengittää ja helppo puhua. Koska hän tavallaan on kiinnostunut siitä, että mitä sä ajattelet. Ja hän ei välttämättä heti hyökkää sun ajatusmaailmassa kimppuun. Hän tavallaan aidolla uteliaisuudella tarkastelee myöskin erilaista ajatusmaailmaa. Ja jotain tämmöistä olisi ihan tavoittelemisen arvosta. Tässä on viimeisiä minuutteja vielä, jos on mitään, niin ihan rohkeasti pystyy kysyä. Onko sulla Elias jotain, mitä sä haluat kysyä? Tämä käytiin aika kattavasti jo joitain asioita, joita mulla itsellänikin tuli mieleen. Se on jotenkin ehkä se näkökulma tähän aiheeseen sen kautta, miten ehkä niin kuin uudet teknologiat, se, että miten mä oon katsonut tätä aihetta, ei välttämättä sinänsä just nimenomaan aiheuta sitä, että nämä salaliittoteoriat leviää niin helposti tai välttämättä edes niitä päämääräisiä syitä, niin kuin sä otit esille. Kyllähän meillä oli joskus 60-luvullakin näitä niin kuin samanlaisia salaliittoteorioita vieläkin ja hyvin vahvasti esillä. Niin sinänsä se, että jos mietitään niin kuin yhteiskunnallisia ilmiöitä niin kuin yleisesti, jotka tähän liittyy, niin se, että niin kuin ihmiset on niin vieraantuneita toisistaan ja se, että meillä on epäluottoa näihin niin kuin auktoriteetteihin ja niin kuin osallistumiseen yleisesti, niin se tuntuu olevan sellainen niin kuin vahva keskittävä tekijä tässä, koska jos miettii heimoajattelua yleisesti, niin tämähän niin kuin, meidän sisäryhmä tuntuu olevan yleensä pelkästään joku perhe ja pari kaveria, niin se, että kuinka suuri se ulkomaailma siihen verrattuna on, tuntuu vaikuttavan tähän aika paljon, eikö? Ei, kiinnostava näkökulma, totta. Että olisiko se tavallaan tämmöinen meidän niin kuin yksilöllistyminen ja semmoinen nimenomaan sosiaalisten piirien, sosiaalisten verkostojen pieneneminen. Tosi hyvä näkökulma. Tämä voisi olla hyvin vaikuttava tekijä. Pitää myöskin mainita noista, että tuo oli tärkeä pointti, minkä toit esille, että sosiaalinen mediahan ei ole luonut salaliittoteorioita. Tästä on yksi semmoinen, 2 amerikkalaista politiikan tutkijaa on tehnyt tosi hyvän kirjan tästä näin.
oli kanssa nimi American Conspiracy Theory tai jotain tämän tyyppistä, jos on käynyt vanhoja amerikkalaisia lehtiä salaliittoteorioiden kannalta läpi. Ja ensimmäinen vaaliväärennös salaliittokirjoitus, semmoinen mielipidekirjoitus, niin jos epäillään, että nyt joku on väärentänyt vaalit, niin löytyy Yhdysvalloista vuodelta 1890. Ja sen jälkeen se toistuu jokaisissa vaaleissa. Kuolleet on äänestänyt vaaleissa ja se ja tämä taho on ostanut vaalit. Tai Deep State, joka on nyt tämä hirveän muodikas ilmiö, niin tämä ensimmäinen Deep State-salaliittoteoria löytyy vuodelta 1927. Se on itse asiassa semmoinen asia, minkä haluaisin kanssa tuoda esille, että nyt hirveän paljon puhutaan, että salaliittoteoriat liittyy tähän aikaan. Me edetään erityistä salaliittoteorioiden kulta-aikaa, tai että se liittyisi jollain tavalla erityisesti Donald Trumpiin tai erityisesti sosiaalisiin medioihin. Mun mielestä Yhdysvalloissa niin kyse on semmoisesta niin kuin hirveän pitkästä ikään kuin tämmöisen niin kuin keskusvallan epäilemisestä, että siellä on aina, sen poliittisen kulttuurin sisältyy semmoinen epäily ja kyseenalaistaminen. Joka ikistä presidentti on epäilty ties mistä asiasta. Jimmy Carter ajateli, että hän olisi niin kuin, Neuvostoliiton agentti ja Rooseveltista ajateltiin, että hän salaa aikoo ruveta diktaattoriksi. Se on hyvin vanha amerikkalainen perinne ja nyt vaan niin kuin, sosiaalisessa mediassa niin se ehkä niin kuin näkyy meille paremmin. Se on tullut meille näkyvämmäksi, että miten yleistä se ajattelu siellä on. Joo, kiitos vastauksesta ja kiitos tosiaan koko alustuksesta ja puheenvuorosta todella paljon. Meillä alkaa nyt loppumaan tämä aika piakkoon, niin kiitos. Kiitos Jukka, kiitos Eetu ja kiitos yleisö, kiitos kaikista kysymyksistä. Ja